No niin, halo ja tahallo. Kriisikeskukselta terve. Tässä koronan vaiheessa saattaa olla, että rupeaa tulemaan se semmonen, mitenkä se nyt sanois, apatia. Ootko huomannut, että aamulla tekis mieli jäädä sinne peiton alle mammimaan ja ei oikein saa itsestään mitään irti ja väsyttää ja ottaa kupoliin ja on turhautunut oloa ja kaikkea muuta vastaan. Tässä voisi jotkut elämäntapa oppat kehottaa olemaan itsemyötätuntoinen ja niin edelleen. Mutta mun mielestä se nyt ei kyllä niin kuin tähän tilanteeseen päde ollenkaan. Se on ihan totta varmastikin, että työtehot saattaa vähän laskea ja itselle ei kannata ehkä ihan ultimaattumi tämmöisiä teho-odotuksia nyt ruveta asettelemaan, mutta miten se siellä peiton alla köllimällä jotenkin se energiapalautus? Sitä sietää miettiä. Tässä tämmöisessä etätyöskentelyssä riskinä on monesti se, että kun ollaan sitten kotosalla ja joudutaan niin kuin siellä palloilemaan ja pokoilemaan ja sitten menee vähän niin kuin kotielämä, arkielämä ja sitten se työelämä sekaisin, niin siinä myöskin sitten rupeaa se vuorokausirytmi tökkimään. Ei tarvii ponnahtaa aamulla 6 ylös, että kerkiäisi työpaikalle, niin se saattaa vähän venyttää näitä aamuja ja sitten niitä iltoja. Eli yksi semmoinen aika kätevä ratkaisu olisi kuitenkin se, että pidettäisiin kiinni siitä suht normaalista vuorokausirytmistä. Toinen on varmaan sitten semmoinen, että jos ajatellaan, että elämässä on nyt sitä kuormittavaa osuutta, niin sitten siellä vastapainoksi pitäisi olla sitä palauttavaa, rauhoittavaa, rentouttavaa, mielekästä ja aktivoivaa. Eli se peiton alle jääminen on edelleenkin ehkä se huono vaihtoehto, josta ehkä pitäisi saada hieman sitä energiaa, että saisi runtattua itsensä sinne pihalle, raittiin se ilmaa, tekemään vähän sitä liikuntaa. Panostan mieluummin sen tyyppisiin juttuihin, jotka aktivoi, antaa energiaa, kun sitten taas se, että jäähän paikalle, otetaan se kännykkä, selataan kissavideoita netistä tai pannaan pää sinne tyyny alle. Asia on erikseen sitten, kun se semmoinen oleilu rupeaa saamaan masennuksen piirteitä. Ja sellainenhan on toki riskinä sitten siinä, että elämästä häviää jotenkin rytmi ja mielekkyys. Juuri sen takia siihen nyt eforttia kannattaa yrittää laittaa, että sieltä löytyy niitä mielekkäitä aktivoivia juttuja. Hyvä tunnistaa, että meillä jokaisella pääkopassa on kumminkin se semmoinen jonkunnäköinen ääni helposti, joka haluaisi nyt vähän laiskotella. Mutta se laiskottelu, vetäytyminen, sinne päänpensaaseen laittaminen, niin se ei välttämättä tässä tilanteessa ole hyvä ratkaisu. Mieluummin sitä semmoista aktiivisuutta. Preussilaista kuria, stoalaista asennetta tilanteen hyväksymiseen ja sitten parhaansa tekemiseen. Se on silleen, että se vierivä kivi ei sammaloidu, liikkeessä on hyvä pysyä. Joo, ja väsyttää varmasti itse kutakin tämä tilanne. Mutta nyt ollaan loppusuoralla. Se olisi nyt ehkä huono asia tässä vaiheessa. Ruveta heiluttaa sitä valkoista lippua. Vetään loppuun asti nyt.
kevät koittaa, valo lisääntyy ja sieltä se kesä tulee ja rokotteita jaetaan koko ajan lisää. Hitaasti, mutta varmasti jossain vaiheessa tämäkin juttu on ohite. Tsemppiä. Älä anna periksi. Morjens.